Hei, mä olen Katri Paakkari, Hotelli Alpasta ja Hotelli Alpan toimitusjohtaja. Saunaremonttiin päädyimme ihan saunan kuluneisuuden ja kovan käytön vuoksi. Remontin aikana teimme kaikki mahdolliset parannukset, että edellinen sauna oli jo hyvin kulunut, niin saimme sen modernisoitua esteettisesti ja käytön kannalta myöskin. No, saunatilojen uudistuksessa oli ihan ehdottomasti tavoitteena asiakastyytyväisyyden parantaminen. Halusimme tehdä yhteistyötä Sauna from Finlandin kanssa ja hyödyntää heidän ammattitaitoaan saunan rakentamiseen liittyvissä asioissa. No, ihan suunnitteluvaiheesta saakka Sauna from Finland oli meidän projektissa mukana. Muun muassa suunnitelmia katsoimme ja vaihdoimme valitut lauteet toimivimpiin ja kestävimpiin heidän suosituksen mukaan. Yhteistyö Sauna from Finlandin kanssa toi meille kokemusta saunan uudistamisesta ja että saamme mahdollisimman kestävät ja pitkäaikaiset ratkaisut. Olemme huomanneet jo, että uudistetut saunatilat on lisännyt majoittuvien asiakkaiden kokemusta ja tyytyväisyyttä kovasti. Ja nyt onkin pyydetty oikein, että naisten saunavuoroa pidennetään ja tulemme sen tekemään, että pystymme palvelemaan myös saunovia naisasiakkaita paremmin. Olemme saaneet saunaelämyksestä ja uudistetusta saunatilasta oikein positiivista palautetta ja sauna on ollut tosiaan kovassa käytössä remontin jälkeen ihan ympäri vuoden ja erityisesti kun kesällä pääsee uimaan tuosta, niin on näkynyt tämä innostus. Asiakastyytyväisyyden kannalta hotellissa saunatilat on ihan merkittävässä roolissa, että perinteisesti Suomessa on tämmöisessä yhteissaunassa käyty hotellissa lomaillessa ja se sisältyy majoituksen hintaan. Valitsimme remontissa saunan kiukaan oikeastaan kestävän kehityksen perusteella, eli siirsimme edellisestä saunasta hyvän kiukaan tähän uuteen saunaan. Ja laudemateriaalit olimme sopineet tekevämme yhteistyötä Harvian kanssa, mutta vaihdoimme kuitenkin valitsemamme materiaalin vielä Sauna from Finlandin suosituksesta. Valitsimme remontissa tämmöisen Narvin avantosuihkun saunatiloihin. Me olemme tässä järven rannalla ja suurimman osan vuodesta pääsee uimaan, mutta avantoelämyksen saa sitten tämän avantosuihkun kautta ympäri vuoden saunatiloissamme. Jo saunaremontissa saimme pukuhuonetilan ihan huomattavasti viihtyisemmäksi kuin aikaisemmin. Se on oikein tunnelmallinen valaistusratkaistujen ja sisustuksen myötä. Pyyhekoukkuja on lisätty paljon ja toisaalta sitten tämmöisiä monikäyttöisiä jakkaroita ja erilaisia tuoleja sinne, että niitä voi käyttää ihan saunomisen yhteydessä erilaisiin palavereihin ja jopa sen jakkaran kun nostaa pöydälle, niin saa tämmöisen seisomaa työpöytätilan siitä. Tulemme kehittämään tätä saunaelämystä myös jatkossa. Saimme hyviä vinkkejä tästä, kun saimme sertifikaatin, mitä voimme tehdä ja heti nopeat muutokset teemme heti ja pieniä rakenteellisia, esimerkiksi uimaan kulkeminen, niin tulemme tekemään keväällä. Ja muutenkin jatkuvaa kehittämistähän tämä on. Saunaa lähdettiin suunnittelemaan ihan alusta pitäen sisustussuunnittelija Marika Kurjen kanssa. Ja hän on ollut tässä kovasti mukana. Ja meidän paikalliset TK Pehtori ja muut rakennusmiehet, jotka tekivät tämän remontin kokonaisuudessaan. Saunatila on Harvian kanssa yhteistyössä tehty. He rakensivat sen puolen ja tää pukuhuoneessa on käytetty Siparilan materiaaleja ja tosiaan äsken mainittu avantosuihku on Narvin kautta tullut meille. Suosittelen ehdottomasti remontoimaan hotellien saunatiloja. Se on ihan iso ponnistus, mutta me olemme ainakin saaneet ihan saunojen lisäksi myös näkyvyyttä tällä uudistetulla saunatuotteella. Ja erityisesti silloin, kun tilat on mennyt huonoon kuntoon, niin suosittelen.